Onks rouvalla noit kloddeja? Mitä? Siis nilviäisiä, kakaroita. Ei ole. Aha, no sitten saaneenkin tähän hetkeksi käydä rentoutumaan rouvan kupeeseen kädessä. Kaikenlaisia. Jaha. Hei, näkös ne olette se matkatoimiston lasten kaitsija, mitä? Kuka paljasti? Se on jo oikka nainen tuolla. Naiset on sit jumalattomia lörppejä. Hei, voisitteko te hoitaa tätä mun pikkulasta, kun mulla olisi muuta tärkeämpää tekemistä? No tulepas tänne pikkuhirviö, setä mies sinut kirmaamaan toi toisten mukula keokko. Tule! Kuuba Libreläinen. 2. No niin, pikkuolmit, mitäs me tällä kertaa leikittäis tänään? Mitä jos leikittäis taas piilosta? Eilenkin kun etittiin sua koko päivän. No joo, mut jos vaan se tule tänne näin pikku nilviäinen siellä istut siellä. Jos vaan se sitä koittaa mennä nyt niin helppo piilo, että löydät jo varmasti. Laskekaa esimerkiksi 5000 jo. No niin, aloittakaa nyt. 1, Kädet silmille. 2, 2, samanlaista. 3. Ei, 4. Hummeli, pikku paviaani, se ei. Ei se ottaa teistä oikein mahtavathan se valokuva. No niin, hymyillä. Naurakaa. Naurakaa. On se kumma, miten suomalaiset villittyy ulkomailla. Kuuba Libre. Karamba! Mieletön painajainen. Siitähän saatiin sitten mieletön määrä papuja, josta Jaakon äiti teki seuraavana 5 vuonna tässä perheessä. Ei siis syöty mitään muuta kuin papusoppaa. Ja tässä tämä sadun opetus juuri onkin, koska jos joku perhe syö siis pelkkää papusoppaa 5 vuotta, niin siinähän naapurit muuttaa pois. Tässä kävi, se on semmonen helmi. Tässähän naapurit siis muutti hyvin kauaksi, muun muassa yksi huoltoasema ja Nesteen toimisto ja tulitikkotehdas joutui muuttamaan hyvin kauaksi, kun jää räjähdysvarran takia. Oli pikkasen härski juttu.